2. Tossa toisessa on vähän sekoilin. Niin, sekoilla. Joo. Paitsi mun on vähän pakko, kun mä tykkään. Hei, mä katon Netflixin videoita YouTubessa. Wow, vettä siellä on. Mä kävelen takaperin. Hei, älä juokse. Mä katon näeks mä sen YouTubessa. Mars Patukka nyt. Ei kun mikä sun nimi on? Sun nimi on Snickers nyt katsoit. Ei se on vielä tullut. Snickers tulee kohta. Se ei oo vielä tullut se uusi video. Katoitko sä pitkistä videoista? Videot tossa. Ei oo vielä tullut. Okay. No katsotaan sit kun me tullaan kaupasta. Joo, sit se on ainakin tullut ja tääkin on varmaan tullut. Tai no ei vielä, koska me kuvataan. Niin, mutta me lähetetään se sitten heti kun me kävelään kaupasta takaisin. Niin, koska me kuvataan vaan siihen asti kun me ollaan kaupassa ja otetaan kaupat pois. Niin. En mä tiedä. Se ei ainakaan lue, ettei se ole hiissä. Mut mä en halua, että meitä kicked out joten. Jos mä laitan tänne. Mä en halua, että meitä heitetään ulos, joten ei kuvata kaupassa. Joo, paitsi jos me ollaan vaan keskellä. Ja sit sivutaan. Hei, nyt sä itekin syö taas. Meidän pitää sit editoida. Editoidaan loput videot. Joo, editoidaan. No niin, ei nyt puhuta siitä, editoidaanko me meidän videot. Editoi. Tietysti me editoidaan. Niin, kyllä musta editoida. Paitsi joo, mä kyllä huono siitä. Sama, mut. No, siis mä sanon. Tilatkaa Pokemon-kanava, koska sen löytää mun kommenteista. Se on mun kaverin ja mun kanava. Sitten tilatkaa Herra Marsu ja tilatkaa Frodo123 ja Slaystalli Pihla ja ei tarvii muita tilaa, jos ette halua. Joo, ei oo siis Tiesittekö, että toi on autiotalo? se on. Mä oon käynyt kattoo sen yhteen. Siis mä menin kehään sinne pihalle ja se oli tosi tuottava. Ja niinku, siellä on jotain, en mä tiedä, jotain toimisia, en mä tiedä. Tuolla sisällä on vielä... Sitä joku 3 tai 2 vuotta, tai ehkä 1 vuosi, mutta en mä muista. Kerran joku mies tuli tuolta metsistä ja mä aloin juoksemaan tuolla ainakin. Olis mä siellä? Emilia tykkää ikosta. Ei! Oi Emilia tossa tykkää juosta, kattokaa. Hyvä. Tiididi. Niin, Emiliana tarkoitin Emilia. Eli kiveä. Tän nimi on nyt Sara. Okei, seuraavan nimi on... Hei, tän nimi on vaikka Bulibu. Camilla. Gavillaran. Kohta tulee part 3.